Mikä on häämessut netissä? Häämessut netissä on kokonaan verkossa tapahtuvat häämessut, jotka järjestää Häätlehti ja häät.fi. Mä oon messutuottaja Sonja ja mä esittelen nyt, miltä Häämessut netissä messusivut näyttää, kun messut on auki. Eli heti tässä etusivulla päästään jo selaamaan näitä tähtituotteita, joita näytteenasettajat on voineet laittaa näytille, jos heillä on osasto, johon kuuluu tähtituotteet. Sitten valikosta päästään ensimmäisenä katsomaan vaikka messutuotteita. Ensin selataan kategorioittain, eli esimerkiksi pohohäät, modernit häät, kihla- ja vihkisormukset, morsiusasut, sulhasten asut. Lisäksi kategorioita löytyy muun muassa hääkuvaajille, tarjoiluille, juhlapaikoille, floristeille, hääkoristeille, hääkutsuille, kaikelle ihanalle. Tältä siis näyttää, kun messutuotteita selataan, eli siinä näkyy tuotteen kuva, nimi, lisätietoja sekä hinta. Sitten mennään katsomaan modernit häät-kategoriaa ja mä näytän täältä, kun jokaisen tuotteen alta löytyy toi sydän, josta voidaan merkata tuote suosikiksi. Eli merkataan tästä nämä smokit ja sitten oikeasta yläkulmasta päästään tuolta sydämen alta suosikkituotelistalle. Suosikkituotelistan voi sitten lähettää sähköpostilla itselleen, puolisolle, häätiimille, että jää sitten muistiin, että mitä kaikkia löytöjä messulta tehtiin. Eli jokaisen messutuotteen kohdalla näkyy otsikko, kuvaus, tekstikuva ja sitten toi hinta. Ja täältä näyttää koko osasto, kun se klikataan yhdeltä näytteelle asettajalta auki. Eli täältä näyttää näytteelle asettajan oma osasto. Sen jälkeen mennään tuonne ohjelmavälilehdelle. Tuolta löytyy myös arvonnat ja just nyt välilehtitiet. Eli messuohjelmaa on aina useampana päivänä messujen aikana paljon Instagram-liveinä tilillä @haamessut netissä. Ja kaikki messuohjelma on katsottavissa myös jälkikäteen. Täältä näyttää messuohjelmasivu sitten messujen aikana sekä niiden jälkeen.